Hello, alrighty buddy. Mike Deep Double Corner. Kolmonen 3B. Rakkauden flappitaulu, siirtykäämme sen pariin. Ja sehän on tässä näin. Tän tarkoitus on vähän hahmottaa ihmisille semmoista niinku vähän siirtymisestä semmosesta putkinäkötyyppisestä, test drive tyyppisestä havainto maailmasta tämmöiseen vähän laajakatseisempaan, useampi kuin yksulotteiseen SimCity-tyyppiseen katsontakantaan. Tää on rakkauden flappitaulu. B-taulu. Tää on flappitaulu. Tää on normaali A4-paperi. No, tässä on skene. Tossa on muija jäbä X-kromosomiantaja. Ja niitä nyt ruvetaan tässä niinku nyt naittamaan toisilleen. Niillä täytyy olla mahdollisuus niinku esittää toisilleen tavallaan niinku vaikeasti tavoiteltava, eli pyrkiä poispäin tavallaan toisistaan. Mutta täällä tää porukka, jossa tää naittamisprosessi tapahtuu, niin siellä täytyy niin kuin näiden ympäröivien ihmisten, niiden täytyy sinnikästä työtä tehdä ja puskea niitä sieltä joka suunnalta niin kuin vääjäämättömästi niin kuin perkele, täällä tarvii näitä uusia värejä nyt, niinku siis työntää niitä, se on sinnikästä työtä niinku kahden ihmisen toisilleen niinku naittaminen, et niinku vaikka ne yrittäis kuinka livistää pois, niin niitä täytyy näiden niinku, se on niinku, se vaatii määrätietoista, jämptiä, säntillistä, sinnikästä, periksi antamatonta työtä. Ei täältä voi niinku joku hankkiutua vaikka raskaaksi ja väistyä tonne takavasemmalle ja pestä kätensä niinku kesken kaiken. Ei täältä voi niinku joku poistua takavasemmalle muuten vaan. Ei täältä voi joku niinku hakea rumpunsa pois treenikseltä ja poistua takavasemmalle. Et se on niinku siis, ei täällä voi myöskään kukaan niinku yksittäinen tyyppi ruveta panostamaan niinku omiin väleihinsä niinku toisen osapuolen kanssa. Tai totta kai voi niinku kissojen avulla, mutta totta kai voi, mutta täytyy pitää mielessä mikä on se pääasia. Et se ei oo tän välit tähän. Totta kai se on hyvä asia, että näillä kaikilla täällä on keskenään niinku hyvät välit ja silleen on paljon juteltavaa kahden kesken kaikilla, mutta tämänkin täytyy muistaa, että tossa on se pääasia kuitenkin. Se pääasia on niinku tää näiden kahden välinen suhde. Siellä on niinku, siellä voi olla kukkasia ja sit siellä on vittu risuaita, hashtagia, kaikenlaista shaisee, mut siellä enimmäkseen hyvää siellä on, kun sinne kaikki tuottaa niille sitä hyvää. Ja kaikkein tärkein juttu on se, että niinku siis mies, joka ei kykene naista suojelemaan niinku potentiaalisilta muilta kilpailijoilta, saalistajilta, niin on tavallaan huono mies, eikä herätä siinä naisessa semmosia oikeanlaisia tunteita. Ei se riitä, että jos täällä niinku yksi ihminen, joka saattaisi potentiaalisesti ikään kuin olla tämän kilpailija tämän suhteen, niin ei se riitä, jos tää kertoo sen tälle ja tää sitten täysin niinku täysin vapaasti päästää tämän olemaan tämän kanssa tekemisissä niin paljon kuin ikinä haluaa, koska jos tällä on pieninkin epäilys siitä, että tämä saattaisi olla tämän kilpailija, niin silloin
tämä ei herätä tässä semmoisia tunteita, että tämä kykenisi suojelemaan tätä tältä. Että se pitää tämän tehdä ainakin niin kuin näille kaikille täällä naittajille selväksi, että hän ei ole niin kuin mitenkään tämän kilpailija. Että tässä niin kuin kaikki tässä osallistuu tähän prosessiin ja puhaltamalla yhteen ja samaan hiileen. Ja sitten, kun, no, muijat noin yleisesti ottaen, ne on täysin, vittu, onks mun punaista väriä, ei ole, mistä sitä löytyy, tuolla. Ne on aivokuolleita, paskakasoja, ne muistaa ehkä sekunnin ajan, että kenelle niitä ollaan ylipäätään niinku naittamassa. Niin näiden kaikkien pitää hokea sitä sekunnin välein sille, että kenelle sitä muijaa ollaan naittamassa. Koska ei se unohtaa sen muuten sekunnissa. Toki jos täällä on joku toinenkin näistä naittajista muija, niin näiden pitää hokea sille sitä sekunnin välein, että kelle tätä toista muijaa ollaan naittamassa. It's so simple. Voiko haluatteko te nyt jonkun loppukevennyksen tähän vielä? Voisi heittää jonkun Matti Vanhanen, hello. Nyt, juuri nyt en jotenkin tässä hoksannut, että saat vain olla hieman jäävi tekemään tätä kyseistä B-flappitaulua. Mutta se johtuu vaan hoksaamiskyvyttömyydestä. Kiitos Mike Deep Deep Dub Corner 3B-rakkauden flappitaulu. Welcome to the next scene. Never forget Deep Dub Corner 2014 Mike D. Corner lokakuun 8. Yeah, remember and never forget.